Ovatko Suomen pohjavedet myynnissä? On ne olleet. Kohta eivät enää ole. Kiitos siitä perussuomalaisille ja kokomukselle. Viime päivinä oppositiosta ovat huudelleet, kuinka hallitus muka aikoo myydä Suomen vedet kiinalaisille ja arabeille. Ilmeisesti vihervasemmisto ja keskusta pitävät kiinalaisia ja arabeja huonoina ihmisinä. Niille ei Suomen yrityksiä saa myydä. Melko rasistista huutelua oppositiolta. Kun perussuomalaiset vastustavat Suomen maiden ja hyvinvoinnin myymistä ulkomaalaisille, se on rasismia. Vihervasemmisto pöyristyy ajatuksesta, jos ulkomaalaisia kohdellaan suomalaisia huonommin. Mutta nyt ovat itse kohtelemassa kiinalaisia ja arabeja huonosti kieltämällä heiltä mahdollisuuksia, joita suomalaisilla on. Mutta oikeasti tässä tehdään aikaisemman valmistelun perusteella ihan normaalissa parlamentaarisessa järjestyksessä uutta lakia, joka nimenomaan sulkee oven ulkomaiselta hyväksikäytöltä toisin kuin vanha laki, joka pohjalta olisi mistä tahansa vesihuoltoyhtiöstä voinut 100 prosenttia myydä vaikka kiinalaisille. Vesilaitosten myyntiä on suunniteltu ainakin Jyväskylässä ja Ähtärissä, ja siellä etenkin oppositiopuolueiden toimesta. Jyväskylässä myyntiä ovat ajaneet vihreät ja demarit. Ähtärissä myyntiä on puskenut keskusta. Joka paikassa perussuomalaiset ovat vastustaneet näitä puuhia. Tampereella vesiyhtiö muuttui osakeyhtiöksi hiljattain. Vihreät demarit keskusta ja kokoomus yhtiöittivät sen. Vain perussuomalaiset ja vasemmisto vastustivat ja pari demaria myös. Monissa kunnissa vesilaitos on yhtiömuotoinen. Yhtiöjärjestykseen on yleensä merkitty, kuten Tampereella. Että osakkeita ei voi myydä muille paitsi kuntien omistamille tahoille. Mutta voisiko ulkomaalaisyritys silti ostaa niistä osuuden? Siis ulkomaalaisen kunnan omistama yritys. Eikö ole rasismia sallia vain suomalaisten kuntien omistusoikeus vesiin? Eikö vihervasemmisto aina vaadi kaikille yhdenvertaisia oikeuksia? Tampereella ei siis tällä hetkellä ole aikeita myydä yhtiötä. Siis tällä hetkellä. Mutta mahdollista se olisi. Siis myynti ulkomaille kokonaan. Kiitos siitä vihreille, kiitos demareille ja kiitos keskustalle. Tampereella myymisestä keskusteltiin. Keskustelussa nousi esille huoli siitä, että yhtiöittämisen myötä yhtiö voitaisiin yksityistää. Useat valtuutetut vakuuttivat, että yksityistämistä ei missään nimessä tulla tekemään. No mutta mahdollista se kuitenkin olisi. Vihervasemmiston kaksinaamaisuudella, kun ei ole rajoja. He haluavat kiinalaisille, arabeille ja kaikille muillekin yhdenvertaiset oikeudet myös Suomen luonnonvaroihin, vaikka nyt esittävätkin päinvastaista. Nyt hallituksella on siis vireillä uusi lakiehdotus, joka estää kunnan vesihuollon ja Suomen pohjavesien myynnin ulkomaille. Laki tarvitaan, koska maakunnissa vihreät, demarit, keskusta ja kokoomuskin edistävät niiden myyntiä. Uusi laki vaatii, että kunnan on säilytettävä nämä määräysvallassaan. Populismia parhaimmillaan tämä, kun oppositio vaatii asiaa, joka ei kestä perustuslakia. Eli olisi syrjivää ja perustuslain vastaista tehdä, kuten oppositio vaatii. Vaan ei näissä opposition syrjivissä ja perustuslain vastaisissa vaatimuksissa mitään uutta ole. Sitä vihervasemmisto usein harrastaa. Oppositio uulisee eduskunnassa liian löysää lakiesitystä, mutta samalla ovat maakunnissa itse suunnitelleet vesilaitosten myyntiä. Vihervasemmisto ulvoo rasismista, jos perussuomalaiset eivät halua antaa yhdenvertaisia oikeuksia ulkomaalaisille. Ja nyt vihervasemmisto ulvoo, kun sen mielestä ulkomaalaisille ei tule antaa yhdenvertaisia oikeuksia. Aika kaksinaamaista touhua. Vaan sitä se noiden politiikka usein on. Populismia ja disinformaation levitystä. Välillä haluavat oikeuksia ulkomaalaisille ja välillä haluavat niitä pois. Heh, ei mitään logiikkaa. Sekopäistä porukkaa tuo vihervasemmisto, eikö?